No päivä, mikä sinut tänne kirkonkylälle lennätti? Onko minä ikinä kertonut minun painiurasta? Sä oot kyllä yksi kyrvän syyllä. Onpa hieno sormi. Haluatko, että minä näytän sitä vähän lihakirvestä? Sä oot kyllä yksi kyrvän syyllä. Joo, joo, ja voita välli. Kyllä, mä voin sanoa, että Larro ainakin on hyvä peli. Vitu mulkku. Vitu mulkku. Mä kyllä yks kyrvän syyli. Tämän näköinen särkytän. Kai sinä tiedät, että kun poliisi sitä tarjoaa pilliä suuhun, niin siihen pitää puhaltaa, eikä imeä. Hei, onneksi olkoon. Voitit rahapalkinnon tai matkan Linnanmäelle ja saat vielä ihan itse valita. Vitun dorka. No, ei jaksa kattoo sun naamaasi. Painu vittuu, saatana. vitun dorka. Painu helvettiin. Haista paska. Iltapäivä. Lain pitkä koura on sinukki tavoittanut viimein. Lähetpä nyt suosiolla mukaan, niin ei tarvitse kovistella. Ei tämmöstä jaksa. Tuppa ulos, koko päivä menee. Ai. Tuppa ulos, koko päivä menee. Eikö se sanaa kuulu? lähteekö miehen kädet kullattu?